Erikoista tässä konseptissa on se, että normaalisti annamme osan tuotosta Suomen lähetysseuran lastenpankille. Pyydänkin teitä miettimään tätä kohdetta, jos haluatte pistää joululahjarahoja hyvin järkevään toimintaan. Muista konserteista annamme, mutta tästä kyseisestä konseptista annamme tuleville Lapuan herättäjäjuhlille, jonne tietysti kaikki ihmiset menevät. Ja erityiskiitos tästä konseptista Paula Pääkköselle, joka myöskin saa aikaiseksi ja koordinoi ensi kesän hienoa uskonnollista tapahtumaa. Ja muutenkin me emme järjestäisi tätä kiertuetta ilman joulua. Jeesuksen syntymä on tärkeä asia. Toivonkin, että tämä konsepti avaa teidän sydämiä joulun sanomalle. Lämpimästi vielä kerran tervetuloa. Toivon tämän konseptin myös teille kaikille oikein siunattua joulua. Kiitoksia. Thank you.
Thank you.
Thank you.